Moro, tässä puhuu Suomen komen tubettaja, eli e-speaks. Joo, elikkä mä haluin tässä alussa vaan sanoa sen verran, että tätä piti tulla aluksi kerran viikossa, mutta kun me nauhoitettiin tätä 4 jaksoa kerralla, niin mä en halua venyä tätä niin pitkäksi, että kuukauden päästä vasta nauhoitetaan uusi, joten laitetaan nyt toinenkin tällä viikolla tulemaan. Toivottavasti nautitte, ja voin muuten kertoa, että näissä parissa tulevassa Foresti-videossa meno vaan paranee loppukohde, joten... Nauttikaa. No niin, ja täällä ollaan taas Lepi Edin kanssa, a.k.a. Airspeaksin kanssa metsässä varaaneja tuhoamassa. Missä muuallakaan? Tää meikä rillailee täällä, tällä katukeittiö. Steady grill. Steady grill. Bistro. Nice. Se oli ihan random se mesta, se lumipaikka. Jep. Käytiin pyörimässä siellä vielä vähän ja musta tuntuu, että sitä ei ole valjastettu vielä käyttöön, se on avattu, mutta siellä ei vielä tapahdu mitään. Ehkä. Ehkä. Tai sit ei ikinä tule. En mä tiedä, siis toisaalta se hauta siinä oli mun mielestä karannut. En mä ainakaan nähnyt. Voi olla, että tässä meidän, kun ollaan täällä puolella, niin ei tää kyllä nääkään ikinä mitään. Niin. Tää on ihan niinku kunnon viidakko. Tähän tarvii enää 2 päätä. Et jos tänne tulis pari jätkä, niin voitais ne vaikka saman tien siitä lahdata ja... No mikäs tässä venaille tässä meidän penkillä, auringonlasku tuolla ja... Äijä vaan odottaa siinä noin pedofiiliviikset naamalla kirves kädessä, että tulee mies, jonka pään viedä. Mä olen valmis. Onks sulla hampaita? Nyt kannattaa parantaa tuota miekkaa. Tai mikä toi kirves? Mitä tää nyt inkriissaa tässä? Mä en oikein tiedä, ilmeisesti... Siis kun tää on niin naurattavan näköistä, kun se vaan teippailee noita hampaita tohon kiinni. Siis mitä tää... Tähän voi laittaa klothin. Mitä se tekee muka siihen? Joo, mitä se teki siihen? Ei mullankaan pysty laittaa. Klothi ja tricep. Kato, mä voin tehdä näin. Voinko mä tehdä näin, please, voinko mä tehdä näin? Tän voi sytyttää. Niin mä mietin just sen. Mut mistä tää ottaa sen? En mä ainakaan pysty. Me löydettiin niitä kasetteja sieltä haudalta. Mulla on tämmönen biisi kuin The Haunting. Ja biisi? Wolf on Fire. Millä sä ajattelit soittaa sitä? Mä en tiedä, tässä voi varmaan... Sale löytyy, tiedätkö, sieltä lentokoneen hyvistä. Hyvi vittu. Mä ainakaan halus soittaa biisi, minkä nimi on The Haunting tässä pelissä. On yksi se viimeinen asia, mitä mä aion tähän. Totta. Mä voin tehdä pouch. Mitäkään sillä voi tehdä? Stealth kiveä armor. Voi yhdistää. Miksi ei kiveä voi yhdistää tuohon? Mä en tiedä. Mä täällä vaan kokeilen kaikki eri crafting-juttuja. Niin mäkin. No. Pitäisikö... No mä pistän varaaniskinit vaan päälle, niin on vähän armori. Ai niin. Onko sulla yhtä armori? Laittaa. Se on toi keltainen palkki sun elkkojen vieressä. Ei oo yhtään. Pitääkö vaan wearaa se? Joo. Mulla tuli ainakin nyt puolikas palkki. Mä pistin 4 tai 5. Vitsi, varaanin nahkaa. Ei huono. Jos se on varaani. Tää on oikeesti aika nerokasta. Jep. Tässä maassa vaan pyöri pää äske. Tarvitaan 1 pää enää. Joo, mä vaan niinku jostain lahkeesta tippu pää ja... No niin, 1 pää enää tohon. Voisi sanoa, että meillä on päämäärä tässä pelissä. Aika päätön läppä. Noi, nyt loppa. Ei, pakko lopettaa tai tuu päättyy hyvin. Ei, no niin. Please. Okay. Oho, tulipas pimeetä. Oho. Jos mä saan päättää, niin jätitään se. Viime. No, säästä mut täällä. Ei! Säästä mut. Päällisin puoli, noi oli ihan hyvin juttu. Toi kyllä. Lopeta. Joo. Säästä mut täältä nyt. Joo, pääset pälkästä. Oi. Täällä on hei sun varaani. Tää grillis. Joo. Se on muuten varmaan aika kärähtävä. Ei se mitään. Päätän syödä sen kuitenkin. Se on, joo. Missä ne jäävät? Varaani! Missä ne kaikki on nyt, kun niitä kaivataan? Jep. Ollaanko ne tapettu nyt kaikki? I don't get it. Nyt juoksentelee tuolla horisontissa parikin. No niin, pikkuhiljaa. Tuo missä me äsken oltiin, niin sieltä tänne asti näkyy noin punaiset puut. Hei, missä on se meidän punaiset? Vanha... Se pienempi toi... Se muuten räjähti vissiin vaan. Se vaan räjähti. Ne salee rikkoset, kun ne tuli. Niinpä.
kun nehän tuhoaa niitä. Näköjään. Mä oon lauta. Se on ainoa elämän tehtävä. Nice life, bro. Thanks. Tuo juoksi äsken yksi. Ne ei enää uskalla tulla. Tänne on katsoen meidän FIQ. Toimiiko se jo? Toivottavasti. Koska... Nehän on ihan riesaks asti täällä aina. Mä en oo hakee nyt se viimeinen pää. No me tarvitaan se pää. Mihin suuntaan me lähdetään? Tarvitaan se, että me päästään eteenpäin johonkin. Oi. No, pääsipä sanomaan. Säästä. Pyydä. There are only beggings. Please. Oi. Noniin, nyt mä saan lisää armoria. Mä oon valmis sotimaan. Noniin. Eiks me käytet tässä luolassa silloin? Vähän käydään juomassa. Mulla on puolikas enää. Toi välkkyy punainen rasti tossa päällä. No totta, sama. Jos tässä matkalla tulis vaikka semmonen äijä vasta. Taitaa. Mä voin muuten veikata. Kato! Se on täällä! Onko se ripannut tähän? Eikö kato? Mi... Tää. Tässä on joku jääpä. Kato tää, kato tää. Mie effiky, on tässä. Ei, mutta on joku eri. Miksi tässä olisi effiky? No, me ollaan tehty, kun me ollaan hakattu puuta tässä. Nyt saatiin pää, hei. Saiks sä siitä pää vai? Sain. Mäkin saan tästä pää. Mä tajun, miksi siinä oli jäbä. No mit... Me saadaan tupla päät. Ja täällä on yksi uusi tyyppi, taas muija. Haluut sä tupla päät? Kunno Witcheri. Hyvin mun. Kuole. Getting some head. Oi, nyt Teemu. I'm on a roll. Tee uusi effiky. Saadaan tästä molemmat yhdet päät vielä. Tehdään me tommonen iso effiky kans vai? Ei tehdä pienempi. Mulla laitan se tohjaan viereen. Ihan sama. Ei mut ei me tästä saada molemmat päätä. Ei ku saadaanpas. En mä tiedä. Saadaan me, saadaan missä niistä kaikista. Tai mun mielestä on silleen kato, kun toi niinku oli jotenkin spavnannut toi ruumis tonne. Et tiiäks se oli semmonen mistä molemmat voi saada. Kun mun mielestä mulle ei näkynyt tästä. En mä tiedä. Weird. Never say never. Never say never. ei tää... Tää tarvii yhden pään ja tikkuja. Pick up sticks, 7, 8. Pitäisikö meidän käydä siellä juomassa? Trickshot! Ai niin joo, juomassa, käydä vaan. Mä saan tää tikkuja vielä. Tässä tai jos ei oo tikku, niin me voidaan käyttää sun käsi. Älä, poika rupee nyt. Ukko miehelle täällä alkumaan. Mies on vanhempi täällä kuin taivas. Täällä on uusi muija. Kyllä. Uusi muija. Mistä näitä niinku nää tulee niin yllättäen? Jep. Hop. Ja väli getting kaatuu head maahan, mut sit ne nousee taas pystyyn. Jep. Täs vaan vieri pää. Otiks säkin pää irti siitä? Joo. Sä hakkasit mulle pää. Nice. Kiitti. Hei, mahtavaa. Au. Mä oon thirsty, mennään nyt juomaan. Myöskin pala, se voi ottaa se vesi siihenkin. Viimeisimpien tutkimusten mukaan vesi sammuttaa janon ja tulen. Juu, täällä on muuten semmonen valopää jäävä, hei. Ei haittaa yhtään. Okei, onks sun vähän niinku nyt... Sulla on vähän semmoset niinku rohkeliaisuutta. Joo. Mä jotenkin tuntuu, että mun kirves on ruvunut tekee enemmän damagea tai jotain, kun mä laitoin siihen niitä hampaita. Ne hampaat tekee ihmeitä kyllä. Kuulostaa sitten, että molemmat saa kohtaukset tässä. Joo. Parit salamanterit keuhkoihin. Hei, nyt se valopää on tossa. Ei jumalauta, missä? No se on siinä ryteikössä. Kato, se riehuu täällä jotain. Ui vittu, mistä sä tulit? Miksi nää muijat on ne aggressiivisia? Wow, valopää. Okei, autahan mua muuta. Mä hakkaan tätä valopäätä. Joo, mäkin. Mulla on energia ihan out of energy. Mulla on niin paljon näitä saatana salamantereja täällä mun inventorissa, eli näitä, mitä nää on? Varaaneja, että ne meni tommosiksi ihan pieniksi. Mulla on kauhea kasa täällä. Sun perässä on jäbä sit. Sinne juoksi joku. Mä vien tän yhden valon päälle, niin meidän respa. Aika intensiivinen päänhakkaussessio meneillään, jos se nyt voisi odottaa ihan hetki. Kannattais varmaan ottaa ne... Ai niin, mä voin ottaa koko muija ja tuoda sinne. Niin, ota koko ruho messiin vaan. Miksi tyytyä pelkkään päähän? Nimenomaan. Kamala läppää oikeesti. Mä en tiedä miksi mun kirves sit tulee. Onks sä laittanut siihen semmosen...
Olen, mutta se vaan syttyi itekseen, en mä en tietoisesta valintaa kyllä. Siis maailman huonoin tuli. Siis tule katsomaan meidän nuotiota. Näetkö sinä saman? Hiilas. Mä laitan siihen vähän. Joo, mä ajattelin, ihan yhtäkkiä vaan. Okei, tuolla taas tuijottelee joku meitä. Ja täällä taas pyörii pää. Miksei pyöris? Tehän me vielä yksi. Tehän vaan. Effikä. Täällä on joku kunnon Walking Dead jäbä. Oho. Joo, kuoli. No näitä ruhoja riittää. Nyt mä saan ihan huolella näitä. Jep. Vitussakaan auta kyllä yhtään mitään. Näin kyllä, niin. En mä tiedä, onks noin niinku ansoja, että jos ne tulee tänne ja osuu niihin, ne kuolee. Ilmeisesti. No, ehkä nää sit vähän auttaa meitä niistä taisteluista tai jotain. Mut kun... Me ollaan niin kaukaa tosta metästä, et me ei saada enää mitään kiviä tai keppejä mistä. Kyllä täällä on kivi. Katot vaan maahan. Tikkuja ei oo. Tää meni valmiiks. Täällä elinkontin näit vitun jätki. Ei jumalautaa. ne on niin kuumottavia. Jep. Mitäs nyt kun meillä on nää effikit, mitä me tehdään ensi kerralla? Pitäisikö me etsi se jättimäinen bugiluola, mihin me silloin kaaduttiin? Ei jumalaa, kai se on pakko. Mua vähän pelottaa nimittäin se. Tai ylipäätään luola. Totta, mut mehän käytiin tossa luolas. Mm. Niin jo, sehän siellä on nyt vitun demonivauvoi siellä vieressä. Flippas hyvin. Se oli kyllä random. Ei kyllä olla menossa sinne. Mut toisaalta... Ihan mä istun sun polvelle. Hei. Isän polvella. Ihan siis näyttää ihan koisin isän polvella, kun on... Tässä, kun rillataan vähän tämmöstä niinku... Ai joku. Mökillä makkaraa vähän tässä nuotilla. Pojan kanssa. Ai pojan joku. Kanssa, kato, tossa on metsästysmaja, missä ovi apposen auki. Ainakin mukuvassa. Kyllä. Oikee. Kamala. Sä et ees istu mun kuvasta. Ai. Hei, hienoa. Meillä on nää valmiina. Jotain tapahtuu. Jep. Some progress was made. Mitä jos on nyt tosta kärrystäkin? Mitä jos mä otan? Niin, mä seison tässä pää. Hyvästi. Joo, ei sit. Mun pitää käydä hei uimas, kun mä oon ihan veressä. Okei. No. Suupielet. Mä en tiedä kannattaaks käydä. Valopää on tossa. Oho, ja se toi näkee 5 muuta kaverinsa tohon lähelle. No, katsotaan miten nää meidän effikit toimii. Vittu, what do you want from me? Eka valita, että mä oon verinen, pitää käydä uimassa. Mä käyn uimassa, niin sanotaan, että you're cold and wet. Jep. Oi vittu. Tää peli on aika joku nainen. You never know what it wants. Jep. It's not that simple. Mä tiedän miksi, mut mulla ei enää yhtä iguani. Vagiaani, eiku mikä... Wow. Sori, se oli väärin sanottu, siis varani eikä vagiani. Vagiani. Tää varanin nahkaa. Ihan ymmärrettävä mistake. Oliks se? No, sori. Mut sytkärjestä loppuu muuten tehot. Älä vittu, oikeesti. Se liekki on tommonen superpieni, mä en tiedä onko se vaan bugi vai... Miltä sun sytkäri näyttää, kun siinä on tommonen pieni liekki? Ja sit sä käännät sun, tai miltä se joo, liekki näyttää? Siinä on nyt 8 liekkiä. Juu. Best. Tuo kävelee valopäätä. Tuo kävelee kokonainen fucking lauma tuolla oikeellaan. Siis kun ne vaan crossaa näitä meidän maita. Mä tiedän, onko tää joku semmonen vähän niinku Venäjän uhkailu. Wow, varjo on. Tää on suvaitsevuusmaassa. Tää on kylmä sota. Toi, mä en tykkää kyllä yhtään tästä, mä en... Ei jumala tuon varaa, niin meinas varastaa meidän tuoli äsken. Eikö se lähti puskee sitä poispäin? En mä nähnyt mitään. Malauta. Ei, siis no, rangaistava kivityksellä. Ei, ja nyt mä rupes huutaa. Kuulit sä? Kuulin. Kaikuu vielä kivasti. Joo. Jaha, nyt täällä sataa ihan vitun kovaa. Mut sen verran sanon, että ihan hyvin, siis silleen hyvä toi pätsäys, että äänet kuulostaa tolta, koska ne on ollut aina tosi huonot. Jep. Ja mitään sanomattomat, mut... Hei, onks tässä meidän mökissä nyt joku bugi, vai miksi tänne sataa sisälle? Ei meillä mun mielestä ennestä oo satanut sisälle. No, mutta on aikamoista rautkin siinä katossa, jos sä katot sitä. No niin, mut kai nyt mökillä nyt joku funktio pitäis olla. Aha, nyt okei, ihan vitu isot raut nois katos. Täällä on nyt tekee tuon, mennäkö tappaana? Ei me pystytä siihen, niitä on ihan liikaa. Siinä on ihan sika monta niitä, 24, 5 ainakin oli 24. Äsken. 24. 24.
Okei. Okay. Suunnille. Se tulee tänne päin. En tiedä, haluuks ne haastaa? Kyllä me ollaan niinku, otetaan haaste vastaan. Kato, meillä on nää täs. Katsotaan, osuuks ne noihin. Kato, ne kävelee niitä kautta tolleen karkuun vähän. Lol, yksi tulee selkä edellä tänne. Are you noob? What the fuck are you want, dude? Tää yk huutaa tää. Tulkaa sit saatana. Mä ei kuule millään, musta tuntuu, että mun... Varottakana! ...ammas. Voi! Juoksi sieltä tun kova. Tuo mun kauheet lagipii. Kato! Mä rupes nukkumaan äsken tässä seisalta. Tää! Ne otti kyllä vähän chillin hetki. Rupes nuokkumaan tossa. Se on varmaan tää päivä. Just silleen kauhean pitkä duunipäivä seisoo jossain metrossa tai jossain sille. Rupee vähän dippailemaan pään kanssa. Taas on Talkmannin puutarhaosastolta myyty niin paljon taas pihalle tuolle ja... Oho! Tätä heräs henkiin yhtäkkiä. What? Oho, sisältä lees limsatölkki. Mitä? Toi se shoplifter, joka tietsä ei, kätkee jumala. Sinne hameensa alle kaikkea. Toi on se. Anna jäi kiinni saat. No ei tullu oo vaatteita. No, sä pistit se, ei oo, sä pistit paloiksi sitseleensi ulos sieltä. Aha, katos joo. Se on se nahka, mikä tossa on sen, näyttää ihan hameelta. Niin. Nice. Hyvä duuni tää kirveen kanssa kyllä. Kyllä. Myöntää. Tota, taas uusia hampaita laitettavaksi tähän mun miekkakokoelmaan. Ai juma. Tää ei oo ihan darrasen näköinen, tässä roikkuu tässä meidän tota... kärryskin. Tuu kattoo viimeisillä voimilla kotiovesta huono, sisään ja... Huono päivä. Joo. Okei, tota... Mä vähän pilkon näitä, koska... Nää tyli revivaamaan näitä tai jotain. Jos nää oli tässä silleen, että ne ei ollut palasina. Pistä palasiksi. Joo. Tota... pitäisikö meidän lähteä sitten ensi kerralla miettää sitä nyt, kun meillä on nää tässä. En mä tiedä, auttaaks nää yhtään mitään. Mitä nää niinku tekee? Onks nää niinku ansoja vai miten? Ihmiset osaa laittaa kommentteihin nyt niinku... Jotain faktuaalista tietoa, että mitä siis nää tekee aukkosytyn palaa. Ne muutamat sairaat niinku H.C. Forest-tyypit, jotka tietänyt tähänkin mennessä kaikesta kaiken, niin... Mut meillähän silloin vanhoina päivinä, kun aloitettiin tätä, niin sehän yksi otti turpaan tällaiselta. Tai ainakin niin, se oli tämmösen vieressä ja sit se niinku rupes vaan ottaa yhtäkkiä jostain turpaan, niin mä oletan, että se oli se... Se voi olla, mut... Effig. Koska... Mä oon jotenkin vähän ollut siuskas, että tää on niinku semmonen pelote, mut ei tää nyt silleen. Niin ei se nyt, ne vaan kävelee tänne. Mut, no, kertokaa joku, joka tietää. Mä otaisin ensi kerran lähteä sinne etsiä sitä mestaa. Jep. Melkein jos vois... Se siellä, jos se on siellä samassa paikassa, koska mehän me tultiin silloin tähänkin silloin tota rantaa pitkin. Joo, joo. Tosta mennään sinne, missä meidän vanha kämppä, vanha seivissä kämppä oli, niin joo. Se oli siihen vieressä. Mutta sen ensi kerralla tehdä se. Joo, tätä jaksoa voisi melkein lopetella tähän turha tässä enää nyt koittaa pöristä pari minuuttia turha, kun ensi jakso sitten taas täyttä häkeä actioni. Häkeä. Joo. Mä sanoin tahallaan. Se sanoit häkeä. Tahallas. Mä sanoin häkeä. Totta kai sä sanoit se tahallas. Kyllä. Limpsukka. Yes. Hei, kiitos. Kiitos no, peliseurasta. Ja, kyllä. Ja kiitos, ensi kerralla jännän äärellä. Se itse asiassa määrittelee sen, että voiko tätä pelisarjaa enää pelata. Jep. Noniin, nähdään. Kiitos. Morjes. Moi.